Robin, sä oot aivan supersuosittu, niin kuinka paljon sä oot fanipostia? Kyllä sitä aika paljon tulee. Semmoiset terveiset faneille, vastaus tulee aikanaan, kunhan mä kerkeen vaan jossain kohtaa vastata niihin. Paljasta vähän, minkälaisia, onko tullut jotain lahjoja sydämiä tytöltä, jotain semmosia? No joo, lahjoja on tullut jotain tyyliin alleja ja karkkeja ja jotain lakanoita, missä joku on maalannut jotain ja sellaisia. Ja sitten tulee ihan niin kuin postia. Okei. Tunnistaako ihmiset sut kadulla, kun sä kävelet tuolla? No kyllä ne sille tunnistaa, mut ei tunne. Maki. Se on pipo niin syvällä päässä, että se ei tunne. niin. Siis kyllä melko harva, että kyllä aika silleen rauhassa olla, mutta Illemmal, jos menee tyyli johonkin kaupungin, niin sit voi joku tunnistaa. Mut en mä silleen se ole hirveän usein illalla kaupungille. Niin. Hei, Frontside Olli on soinut radioissa ja kaikkialla ihan hirveästi, niin miten se tehdään, se Frontside Olli? No siis se tehdään niin, että sulla on niinku lauta ihan normaalisti jalkojalla, sit sä niinku hyppäät niin, että sä hyppäät niinku kasvojen puolelta niin, että sun lauta tulee niinku sun mukana silleen niinku, silleen. Okei, koska sä oot oppinut tekemään, sä ilmeisesti osaat tehdä? No ei mä nyt hirveen hyvin osaa sitä tehdä, mutta täytyy ehkä noin 10 kertaa tehdä se, ja sit se 10 kerralla ehkä onnistuu, ja sit taas seuraavat 10. Täytyy vähän treenata. Onko sä joutunut monelle opettaa tämän sitten, jossain skeittirampeilta jossain? No siis, en, koska millä mä opetan, kun mä en itekään sitä kunnolla osaa. Nolo just sanoi silleen, kun joku tulee kysyä, että osaako frontside olla, ja sit Nolo sanoi siihen silleen vielä, että en oikein osaa.